Mä oon sanonut jo muutamaan otteeseen, että suomen kielen ääntäminen on siinä mielessä helppoa, että se lausutaan samalla tavalla kuin kirjoitetaan. Suomalaiset usein valittaa, että englantia tai ranskaa on niin vaikea oppia ääntämään, koska kaikkia kirjaimia ei lausuta. Mutta itse asiassa edes suomea ei lausuta täsmälleen samalla tavalla kuin kirjoitetaan. Onko mä siis valehdellut teille? Myös suomen kielessä on siis tapauksia, jossa lausuminen ei vastaa täydellisesti kirjoitettua muotoa. Mutta me suomalaiset ollaan niin totuttu lausumaan nämä sanat tällä tavalla, että me ei edes huomata tätä eroa. Ensimmäisenä esimerkkinä on äng-äänne, joka on varmaan ainoa tapaus, jota opetellaan suomalaisissa kouluissa. Sulla ei ole hienot kengät, vaan kengät. Australiassa ei ole kenguruita, vaan kenguruita. Verhot ei ole tehty kankaasta, vaan kankaasta. Eli jos sulla on N-kirjain ennen G:tä tai K:ta, siitä tulee erittäin seksikäs äng. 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 Ja joissain tapauksissa tätä käytetään myös, kun N-kirjain tulee G:n jälkeen, esimerkiksi sanassa magneetti. Mutta jotta tämä ei olisi liian yksinkertaista, niin diagnoosi ei ole kuitenkaan diagnoosi. Sitten päästään seuraavaan tapaukseen, jota suomalaiset ei yleensä tiedosta, mutta kirjoittaa hyvin usein väärin. Joissakin tapauksissa me lausutaan sana kaksoiskonsonantilla, vaikka se kirjoitetaan vain yhdellä. Eli minullekin kirjoitetaan yhdellä koolla, vaikka se lausutaan kahdella. Eli se on minullekin tai mullekin, eikä minullekin tai mullekin. Muutamia esimerkkejä tästä on tulepas tänne eikä tulepas tänne. Tule tänne eikä tule tänne. Hernekeitto eikä hernekeitto. Tervetuloa eikä tervetuloa. Kaikki näistä siis kirjoitetaan sillä toisella tavalla yhdellä konsonantilla, mutta lausutaan kahdella. Myös vierasperäiset sanat aiheuttaa ongelmia ja shampoo, golfata ja surffata on alun perin kirjoitettu yhdellä konsonantilla, vaikka niitä ei lausuta shampoo, golfata tai surfata. Nykyään kuitenkin saa kirjoittaa myös golfata ja surfata kahdella f:llä. Sitten viimeinen poikkeus on kaksoisvokaali, eli monet vierasperäiset sanat kirjoitetaan yhdellä vokaalilla, mutta lausutaan kahdella, kuten hormoni, makaroni tai laser. Ei siis hormoni, makaroni tai laser. Kun luette tämän videon tekstityksiä, huomatkaa siis, että kun mä lausun oikein version, mä kirjoitan sen väärin. Mä tiedän, että voi olla tosi vaikea kuulla eroa näissä, varsinkin jos teidän omassa äidinkielessä ei ole kaksoiskonsonantteja tai vokaaleja. Jos te mietitte, että miten tämä nyt olikaan, niin kannattaa muistaa yksi sääntö, jota me suomalaiset käytetään aika usein, ja se on sydämeen ei mahdu kahta ämmää. Ja tässä tapauksessa ämmä voi tarkoittaa siis M-kirjainta tai naista. Katso siis tää video niin monta kertaa, että sun aivot alkaa tunnistaa nämä eri äänteet. Ja laita kommentteihin, jos sä oot huomannut muita eroja suomen kielen kirjoittamisessa ja ääntämisessä. Nähdään ensi kerralla. Moikka!